keskelle kenttää kannilta. Täyttää molemmat etupesät. Ja nyt lyöntivuorossa Iida Järvinen. Ja tästä vaihtolyönnistä tulee kolmospesälle pallo. Pieni onnettomuus koppareiden kesken tokapesällä, takarajan tuntumassa. Tuohon kohtaan joku voisi sanoa, että olisit käynyt Specsavers, sillä sehän on paukkulaisten yksi yhteistyökumppanimme. Takapesät täynnä. Lyömässä 9. Ja hän on Ellinora Ojala. Elinorasta ykköspesälle toinen palo. Takapeset täynnä. Ja nyt ilmeisesti Etenian kakkospesältä myös kopinotto hetkellä irti. Näin ollen poltetaan Etenia kolmospesälle. Tämä tarkoittaa sitä, että tämä toinen jakso päättyy tasalukemiin 1-1 ja koko ottelu menee Porille lukemin 0-1. 2 sarjapistettä matkaa siis täältä Poriin ja 1 niin kutsutusti jää liiton kassaan. Ja palkintoraati on ollut tässäkin ottelussa koolla. Molemmista joukkueista palkitaan 2 parasta pelaajaa ja lisäksi vielä paukkulaisittain tuo tähtipelaajatunnustus myönnetään 1 pelaajalle. Aloitetaan vierasjoukkueen kakkospalkinnolla. Se aivan kohta julkistetaan, kun kapteenit ovat tuomarin kätellä. No niin, kakkospalkinto porilaisille numero 4 Tilda Tuomi. Ja yhteistyöseuramme puheenjohtaja Marko Kiljunen siellä paikan päällä jakamassa Tildalle kakkospalkinnon. Kotijoukkueen kakkonen tänään loistavaa nollatilannepelaamista, erityisesti Anna-Riikka Hietala. Vierasjoukkueen ykkönen tänään kiistatta numero 7 Julia Harttunen. Kotijoukkueen ykkönen Petra Pilström. Ja vielä tuo tähtönen, tämän päivän narsakka-tähti menee joukkueemme kapteenille Outi Aholle. Kiitoksia arvoisa yleisö kannustuksesta.